Morjens. Tällä kertaa taas piharemontteja, eli automaattivaihteista öljyjen vaihtua Volvo. Kysyin varsin merkkiliikkeestä vaihteesta öljyn vaihtua, niin 380 olisi ollut hinta. En voinut sitten vastustaa kiusausta, kun Autodocilla oli semmoinen tarjous, että saa kotiovelle toimitettuna 20 litraa tätä automaattilaatikkoöljyä niin muutamalla kympillä. Eli kokeillaanpa vaihtaa itse nämä öljyt. Tämä onkin mielenkiintoinen tämä huoltokirja, kun katsotaan täältä alusta, niin täällä on merkkiliikkeen leimat oikein. Täällä on Volvo suorittanut. Nämä varmaan sitten ei merkkiliikkeen huoltoja, nämä missä ei lue mitään. Viimeksi näyttäisi huoltokirja mukaan, että 10 vuotta sitten on vaihdettu öljyt ja 250 000 ja nyt on ajettu 418 eli 170 menty. Kai nuo on aika vaihtaa. Saa nähdä minkälaista jankkia sieltä oikein tulee ulos. Joo. Joku on ilmeisesti kynäily itse tämän kirjan. No, katsotaanpa mitä tuota löytyy. Aika mustan näköiset öljyt on. Sitten otetaan tää öljyn mittatikku täältä pois. Tämä sommitella tuonne mittatikun aukkoon, niin saadaan öljyt takaisin. No niin, nyt se on sillä mittatikun reiässä paikallaan. Mä mittasin, että tuli semmonen pikkusen yli 3 litraa vanhaa öljyä pois. Niin laitetaan saman verran uutta tilalle. Sitten mun pitäisi saada tuo vaihteistoöljy lauhuttimen palluuletku irti tuolta syyllärin päästä. Ja siihen olisi tarkoitus ottaa se pois ja laittaa letkutilalle sieltä astiaan tuonne maahan. Ja sen verran käyttää autoa käynnissä, että sieltä semmoinen 1,5 litraa tulee vanhoja öljyjä pois. Sitten aina saman verran uutta tilalle ja taas vanhoja pois ja niin edespäin. Sillä vaihtaa ne öljyt. Nyt olisi tuossa vaihteistoöljyn lauhuttimen paluulinjassa niin tuonne letku laitettu. Mitä pitkin saadaan kierrätettyä tuota
vanhaa öljyä pois pulloon. Mä koitan semmosen 1,5 litraa ottaa aina kerrallaan. Ei mene liian tyhjäksi tuo laatikko. Katsotaanpas. Tässä koittaa samalla käydä aina kaikki vaihteet sen aikaa, kun se täyttyy tuo pullo niin läpi. Ja tuolla manuaalipuolellakin, että varmasti kiertää se öljy joka paikasta. Mutta täyttyy niin älyttömän nopeaa tuo, että saa olla aika säpäkkänä tässä kyllä. Sieltäpä tää tulee. Sitten taas saman verran uutta tavaraa tilalle. Ja uudestaan sama homma. Käytetään kaikkia vaihteita läpi täältä. No nyt on ensimmäinen 10 litraa huiluteltu tätä öljyä tuon. Tuossa on tuo ensimmäinen pullo, mikä tuli sieltä, kun otettiin roppu auki. Tää on kyllä ihan musta. Tuossa on nyt viimeisimmältä. Onkohan tämä nyt aika lailla taitaa olla nyt sen verran tasää tämä viimeinen öljy, mitä normaali vaihtoehtoöljyvaihosa tulisi ilman huuhtelemista. Niin nyt näyttäisi olevan jo niin puhasta tuo öljy, ettei varmaan enää hyövytä tätä kierrää. Näyttää sitä ihan puhasta. No niin, kyllä mä sittenkin taidan huuhella tuota niin paljon kuin tätä öljyä riittää, kun tuli kuitenkin se 20 litraa ostettua, niin samapa tuo on. On niin mustan näköistä tuo öljy, jota tuolla sisällä oli, että sais mahdollisimman puhtaat öljyt tuonne. Näyttäisi olevan jo aika punaista ja lähellekään semmoista mustaa, niin kyllä alus. Joo, ihan tavalla on aika hyvä. Tässä kyllä aika iso ero, kun vertaa tuota laatikossa sisällä ollutta öljyä ja näitä uusia öljyjä. Niin aika mustaa on tuo vanha öljy. No niin, nyt on tullut tässä jo jonkun verran ajeltua tuo öljynvaihdon jälkeen. Niin kyllä täytyy sanoa, että sievästi vaihtaa nyt tämä laatikko. Ehdottomasti jokaisen 74 € arvoinen remontti. Eikä ole oikeasti edes mitenkään hankala tehdä, vaikka ihan tuolla kotipihalla. Jatketaanpa taas seuraavalla videolla.